Joo, ei nää on meikälä, sinä on. Okei, okay, joo, nyt mä tajusin. No, ei liiemmin, vaan. Mutta jos te haluatte, niin mennään vaan. Sä tykkäs swatista vai? Okei. Okay. Niin. Joo, mä oon kyllä enemmän ehkä shottisniper-säijä. Hetkinen, mitäs meillä on? Foregun destruction. Kokeillaan aika lavavellia sitten. Niin joo, se on itse se skinny, mutta ilmeisesti kyllä tiimin moodissa se sitten jotenkin kompensoituu, että on kaksi tiimiä vaan. Mm. Jep, mä olin vähän hämillään sitten. Pitää nostaa mun senssiä, tää ei kyllä nyt oikein, tää ei käy päin se. Joo, mitä? Game starts in 5, 4, 3, 2, 1. Team Deathmatch. Okei, nyt on liikaa. First blood, gain the lead. Okei, nyt mulla on kyllä paska senssi. Mitä tää? Mitä mä niin tekemään? Tämä on mielenkiintoinen. Kill Action Agency. Double kill. Tää, ottaa sen ensinkin takaisin tuon. Aika järkyttävä. 5 minutes remaining!
niin, no, nyt on se. Tää alkaa ilmeisesti olla ennen pitää laajemmassa. Mulla menee... Ah! Se menee näitä veiningiä sisään, tää on se ensi. Tää on niinku koko ajan ihan paskata. Mitä? Nää muuten, nää on kyllä näyttää siis ihan pelaajalta. Joo, mielin kanssa sama. Liikkuvat sillä, että... Joo, okei. Okay. Kyllä sä ajatat, että ei tää toimi tällä. Mehän mä laittasin. Lost the lead! The leader. Gain the lead. Gain the lead. Jumaa vitun lauta. Näes. Siis että kun tää senssi on niin paska. Joo. Lost the lead. Gain the lead. Gain the lead. Tentän nyt, mä en niinku tiedä, mikä tää on niinku toi... Mikä toi on toi vitun niinku acceleration sensitivity? Miks mulla on joku semmonen? En mä semmoista halua. Tää on joko liian hidas tai liian korkea. Onko niin vaikee? Oho, mulla on ihme. Tappaputki mennyt päällä. Menossa. Nice. Kingslayer. Game over. Victory. Yo. Yeah. Joo, siis mä siis toi sensi on kyllä nyt ihan mä en tiedä niinku se oli vielä hidas ja sitten mikähän se voisi sitten olla? Mistä sen tietää se? Se on pe... okei. Okay. Beta tester. Eli joku ihan HC. Okei. Okay. Vittu. Mm.
Unlocked weapon challenges. Earn new skins. Get rewarded for amazing plays. Jotain rewardia siellä tuli. Kattokaas mitä mulla lukee mun niinku liito saakka. Mitä? Mä saa, se ei oo unlockattu, miksi? Se on vaan niinku available tai jotain, mutta... Mitä? Ei ku hetkinen, nyt! Ja mä saan joku banner ilmeisesti, voi. Lisää skinejä. Mäkin saan varmaan, jos pääsee leveli kakkoselle, niin tota, pitäisi saada jotain luutta. Joo. Joo, ei mua haittaa, kunhan se mappi on vaan joku parempi kuin toi äsken. Se oli se... Se Abyss oli aika huono kenttä, se oli semmonen niinku... Se ei ollut, kenttä. Ei ollut pystä enää sitten, jos se... Joo, ei sitä. Mikähän tää toinen? Ai ei tiukalle mene. Foreground Destruction. Hänät tältä uudelta. Joo, sitä mä en ole, sitä ei ole pelattu. Game starts in 5, 4, 3, 2, 1. No mä tiedän tän kentän, mä en vaan tiedä missä mun aseet on. Keskellä on Railgun ylhäällä ainakin. Joo, siis... Sen sitten pienemmäksi. Tied the leader. Gain the lead. Oho, mä loppuun ammu. Ja sä oot ottaa ton keskellä olevan ylhäällä. Keskellä yläkertaa vapautuu, niin sitten saa. Tuli nuija, huhhuh. Peli on meillä sitten. Lost the lead. The leader lost the leader. Se vaan vie tuon nuija. Joo, kannattaa välttää lähiä näin. Lost the lead. Tied the leader. Lost the lead. It's the mom. What the? Kingslayer. Suomen kaverilla on huono. Mun perissä joku. Okei. Tää on varmaan tällä keskellä ylhäällä. 5 minutes remaining.
spree. Hei, portaali. Eli mä aamulla unohdan sitten tuhota noita vastaajien portaaleja ihan täysin. Miten ne muuten tuhotaan? Joo. Joo, munet sillä on kaksi. Ei, mä tipuin. Oh. Ike on kyllä aika kova. Veteen. Mä en tiedä vieläkään mistä se hittää granaatteja. Jou! Mistä tuo ammuttaa? Tuon toi reiä. Pitää aina muista mennä noille... Game over! Pitää muista mennä noille aseille. Se on power-vetoneita. Joo, mulla tuli kanssa. Dangerous. Mikä on dangerous? Kumpi mistä on parempi, toi Battle Rifle vai toi toinen? Onko se joku DMR vai mikä se on? Vai se... niin. Se kampuu sen kolmen sarjan vai semmonen, joka ampuu yhden semmosen? Joo. Niin. Onks tää päntti on ollut meillä joskus? Mä en muista ihan varma. K-kenttä. Okei. Mitä oli shotti sniperissä? Nice. Toivottavasti.
Game starts in 5, 4, 3, 2, 1. Team Deathmatch. Gain the lead. Se on tuolla katolla. Jep. Mä pakenin portailla sitä. Mut se seuras. Mutta se kuoli. Toinen kuoli. Mistä mä ammut? Ui! Ei menikin! Lost the lead! Mikin kaksi vielä? Lost the lead! Tied the leader! What? Miten toi ei osunut? Lost the lead. Tied the leader. Gain the lead. Perkele. Gain the lead. Gain the lead. Kato nyt tänne korkealle. Tai saa punnittua niin, niin helposti näitä. Jep. No joo, mä yritin skuopata tätä nyt. Okei, se oli vähän silleen. Typerä yritys. Missä? What? Eiks vaan kämppäs tuolle? Mitä? Kingslayer. 5 minutes remaining. Mitä tää tekee? Killing spree. Mä en ymmärrä tätä peliä. Siis miten noi... Mä en ymmärrä, miten toi liikkuu toi? Se juoksee ympyrää. Eikä sit. Joo, siis mun on ihan pakko mennä treeningiin tässä. Ei tää niinku vieläkään tää sensi oo kyllä niinku ollenkaan siellä. Ai.
Tää on kyllä aika koukuttavaa tää peli. Oh. Me pääsee vauhtiin. Ja saadaan hirveesti tappoja, niin... Missä nää juoksee? Kuuluu askeleen koko ajan, mutta ei näe ketään. Vittu! Kiersi mun selkään, että... Mehän pojat voitetaan tää peli. Ei oo niinku mitään hätää tässä. Ei mitään hätää, kato, ei. Missä? Miss triple, vittu! Mun takana oli joku. Nice. Ui. Tää haulikko tappaa muuten aika pitkältä niinku matkalta. Kiitos. Mä en tiedä mistä se granaatti tulee. Kyllä se tutorialissa oli, mutta mä en vaan muista sitä. Game over. Victory. Se oli siinä. Nice. Mitä katsoa noin, että mikä toi näppärimistö oikein oli. Nice. Ei vaan tulee päälle. Joo. Se oli hyvä se tyyppi, yksi tyyppi tota noin, se lähti itsensä niinku portaali alas ja ylös, sit se vaan meni hyvän. Ja tuun nopeesti, mä yritin vaan ampua sen välissä. Joo. Se on just sitä, mitä tuossa portaalissa piti tehdä sinne portaalipelissä. Niin joo. Kaikenlaisia semmosia looppeja. Okei. Okay. Mites pitäisi tässä lähteä pois pelistä vai? Okei. Okay. Mä oon ilmeisesti vielä pelissä. Leaving map in 28. Ah, okei. Okay. Okay. Aika eeppistä. Rewards, open drops. Ah niin, hei, niin tossa, okei, okay, claim rewards. Okei, okay, mitä tätä saa? Niin mä en oo claimannut näitä vaatteita, okei. Okei, kiitoksia. Tuli jotain. No XP tuli ainakin. Hmm.
Joo! Mitä? En saa tommosen vitu. Mä oon kunnon nyt. Joo, miksi mä saan näitä? Mä sain joku toisenkin, jos mä katson. Teit sitten niinku... Sain tämmösenkin. Haa, ei kun niinä on tämmösiä, okei. Eli siis reward drops. Ahaa, okei, mä nyt mä tajusin, okei. Katsotaan mitä mä saan. Joo. Joo, sehän on itse asiassa Halossa tota nimenomaan pro Halossa se idea, että pitää mennä pareittain ja sitten voi aina team shootata vastuttajat. Niin. Heti kun on yksin, niin tulee turpa. Pitäisikö kokeilla silleen pareittain? Joo. Mikä toi klubi on? Eiku me ollaan pelattu sinne, se oli onneen Anglia. Tää on kyllä hauska. Se oli sellainen sekaava vähän se meikäläisemmistä. Okei, koetaan mennä sellainen vaikka kahden, vähintäänkin kahden porukassa. Joo. Koetaan vähän taktikoida. Ei vihataan slotti snipers. No, se oli swatti. No, selvä. No eihän tässä sit tarvi mennä porukassa, eikä tää yksin vaan. Ei kiinnosta. Mä nous koppaan jokaisen. Ja vaan tässä kentässä on vaan vaikeampi ampua snipella, kun tää on tämmönen aas. Pieniä käytäviä huoneita. Lähietäisyyden. 3 metrin päästä. Sinkolla 3 metrin päästä. Ei kun niin, tää on tämä kenttä. Mä oon tässä kot ihan toisen. Missä viimeinen? Ei vittu. Ja myöhä. Mä oon vielä loading screens. Yksi kuoli, mutta kaksi ei jättävää. Mulla on jo kännyt tää peli. Miten? Miten tätä pääsee pois? Missä mä oon? Mä oon jossain. Connection to in progress, man. No nyt mä katson rekonne. Mitä?
remaining. Vittu. Pääsikö sä kesken pelin niinku joinaamaan? Mä ainakin pääsin kyllä. I get frags pisteeksi. Mä nimi. Mitä toi teki? Kahana koita tuossa tuolla haulikolla ampumaan, ne eikä tykkää ampua sniperilla. Tai haulikolla. Mä tykkään nauskoa sniperilla. Joo, se on kyllä ihan tehokasta. Se muuten tunnistaa tuota keyboard-pelaan tunnistaa sieltä, että se nauskoppaa. Mun on sellainen vähän niinku quickscopeattava periaatteessa, että voi hyödyntää tätä aim-assistia. Kukaan tulee jotain achievementteja. Get 25 revenge medals. Selvä. Siis oikeesti se on mennyt periaatteessa siihen. Mitä se tarkoittaa? Joo, niinpä onkin. Totta. Mäkin huomasin musta nyt. Mikä se? 27 tappoa. Battle. Ylitin mun tota noin ennätyksen tapoissa. Niin, mä sniputan. Mä en käytä haulikkoa muuta ihan jos mä missaan niinku läheltä, niin sit mä cleanappaan sen haulikolle. Joo, mä tykkään snipata. Se oli halossakin, mä tein jatkuvasti sitä. Eihän se tavallaan vaikeeta, koska siis sulla on kumminkin se aim-assisti, niin se on aika vahva, että siis tässä itse asiassa on vahvempi aim-assisti kuin Halossa. Jep.
Se oli joo. Periaatteessa samat muuten, mutta niissähän ei alkuperäisessä ollut sprinttiä. Ja sitten no portaaleja ei tietenkään ollut. Ja... Mutta muuten niin kuin aika lailla sama peli. Että... Joo. Et onhan tää niin kuin nopeampi tempoinen kuin Halo. Halo on ehkä sellainen vähän enemmän niin kuin... Miten sanois? Pitää ehkä vähän miettiä sillä, että niinku toisella on sniperi tai joku raketit jossain, niin sä et voi ihan mennä vaan kimppuun, kun sen pitää sitten niinku jotenkin outsmartata se äijä tai jotain. Tässähän voi luoda niitä teitä niinku ihan eri tavalla niiden portaaleen kanssa, että sä et oo periaatteessa, vaikka sä oot jossain korkealla ja sulla on joku vahva asekin, niinku railgun tai joku muu, niin sä et välttämättä oo edes turvassa siinä, koska sulla on tota noin, selkää voi tulla koska tahansa. Jos on kiva palata niinku välillä tämmöstä arcade shooteria, että hetki, mikä toi Helixi oli? Vois kokeilla sitä. Kun se on se Fortnite, kun niitä BR:ää pelaa, niin sit se on niinku niin turhauttavaa, kun sit sieltä kaiken tekee uudestaan, jos sä kuolet siinä, niin tässä on niinku, voi respawnata koko ajan. Saada uuden chanssi heti. Paitsi jos Battle Royale olisi silleen, että jos se niinku matsin alkaminen, seuraavan matsin alkaminen alkaisi niinku nopeammin. No se olisi totta, joo. Silleen, että niinku... siis, et se olisi, et siinä ei menisi yli 5 minuuttia. Five, kun minuutti, niin sä pääsisit taas uuteen matsiin. Se olisi paljon. Mun mielestä se olisi ihan hyvä, hyvä juttu jopa. Niin kuin. Wow, mikä tähän? Lätkä vaan meni, vaan pyörittiin toiseen kolumnin ympärillä kaksisteen. Mielenkiintoista. Mikäs tuo alhaalla on? Ah, Battle Rifle, okei. Okay. Tuolla on raketit tuolla ajalla. Sinkolla 3 metrin päästä. Sillä on oikeesti sinko ja se ampumaan 3 metrin päästä. Eikä! Mutta ammuttiin portaalin läpi! Ei vittu! On loistava. Putosta portaalin läpi. Näkeen kuvitteli tekemässä. Mitä nää tekee näitä? Mä en kyllä löydä täältä ketään. Okei. Okay. Joo, mä en kattonut ollenkaan. Yeah.
katsella tuota sniperia missään. Onko näkyy? Tuleeko sit sun mukana? Rocket Launcher on spawnannu. Kiitos. Oho, meni päivä. Tuosin. Joo, mä yritän kovasti. Tupla tappo. Tupla tappo tolla vitun rocket launcher. Nice. Miten mä tappoin? Ui! Joo, nää vähän ehkä uuneen nää heibot, mutta ei sinne mitään. Mitä sinne mitään? Oi perkele. No mä olin heikko, eikä mä näin sitä. Osta sun sniperi. Vasta nyt löysin se. Okei, se on tuolla. Okei, joo, mä löysin se. Se on tuolla ylhäällä. Se, missä henksi on justin se. Mikä toi? Onks toi plasmari tuolla? Missä ne on? Tossa. Siitä ensimmäinen. Missä näin just portaalin läpi? Siellä toinen ei. No no no. Missä?
Yes. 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 Killed by flippin. Miten toi muka oli viimeinen tappo? Me kerittiin sinne vaihdata jonkun kanssa vielä jälkeenkin.